Terve, tervetuloa seuraamaan Korrelin uutta Adventure Quest Worlds-videota. Ja videon aiheena on siis Evolved Dark Caster Class ja sitten tuo Battle Games minigame, joka on lakissa, joka tulee julkariin myöhemmin. Mutta ensiksi tästä klassista. Eli tästä klassista ei tullut sellaista niin kuin piti, ilmeisestikään. En usko siihen, että tätä tullaan enää muokkaamaan ja että tästä tullaan tekemään sellaista, minkä tämä alun perin piti olla, tai mikä oikeastaan luvattiin olla. Eli ensimmäinen skilli todellakaan ei ole magicaali, ja se harmittaa erittäin paljon. Ja toinen juttu on sitten se, että yleensä nämä damage range ei vaikuta magical iskuihin, mutta tässä klassissa ne vaikuttavat. Eli tässä klassissa voi hyvinkin käyttää sellaista klassia, millä on iso damage range tai pieni damage range. Se vaikuttaa näihin kuitenkin. Joo. Myöskään tämä klassi ei ole sellainen, mitä tämän piti olla, mutta kuitenkin siellä design notesissa sanottiin, että tästä voi tulla erilainen. Eli numerot eivät ole varmoja vielä, mutta niitä on muutettu tosiaankin. Eli joissakin on vähennetty cooldownia, joissakin isonnettu cooldownia, joissain vähennetty manakulutusta, jossakin lisätty manakulutusta mahdollisesti. Mutta tästä ei tullut kuitenkaan mikään maailman paras PvE-klassi, riippuu tietysti vastustajasta aina, riippuu ihan enhancementseista. Tällä hetkellä itse käytän enhancementseina Glug miekassa, ja klassissa on Wizard ja Helmissä ja Keipissä on Luck kanssa. Tässä Luck on tämä mikä sitä oliko? Tässä se on muistaakseni Mana Vamp. En ole ihan varma. Tai Spiraalkarve. Mana Vamp tai Spiraalkarve. Jompikumpi. Käytin tätä klassia PvP:ssä ihan ok, ei paras klassi. Mutta tämä on todella hyvä farming klassi sitten Chuninin jälkeen. Että suosittelen hankkimaan, jos haluatte farmauksesta todella yksinkertaisesti, jos ette Chunini ole saaneet hankittua. Ja se, kumpi on parempi farmaamisessa, tämä vai Chunini, no se riippuu ihan käyttäjästä. Tämä saattaa olla ehkä, tämä tekee ainakin enemmän damagea, siitä ei ole epäilystykään. Toisin kuin Chuninissa, niin ei tule sitä stunnia, eli et jäädy. Siis jäädyt. Chuninissa jäädyt, tässä et jäädyt, kun käytät viimeistä iskua. No niin, nyt mennään ensinnäkin Piratesiin sitten. Statsit siis ovat, näytän vielä kerran, tämän näköiset. Minulla on tällainen ase. Meillä kotaa muista ihan sopiva damage range tälle klassille. Olen tällä korkeintaan tehnyt tällä hetkellä 4K crit. Ja tuolla viimeisessä skillillä siis. Ja silloin käytin kalaspolkia, vai oliko se Blade of Fallen. Mutta ei sillä merkitystä. Statsit ovat tämän näköiset. Minä en suosittele tälle mitään enhancementsia nyt, mutta luck kannattaa luckia laittaa. Jos et ole varmaa, mitkä laitat, niin laita full luck. Tai Witcher luck sekoitus, koska Witcher nostaa heistiä ja sellaista. Nyt näytän tämän. Anteeksi, ei ole tarkoitus kerkiä. Ensimmäisenä otan nyt boss-soolon. Tässä siis mitään komboa en nyt näytä, mitään virallista komboa, en ole keksinyt mitään tähän. Mutta siis kompona ensinnäkin kaikki taistelut aloittaisin tällä, ja sitten spämmitään vaikka näitä sitten. Manaa ei välttämättä lopu. Jos sulla on paljon luck enhancementsia, niin sulla ei välttämättä lopu mana kauhean nopeasti. Eli siitä vaan kannattaa olla senkin takia ehkä enhancementsina luckia paljon, koska sitten se mana ei lopu niin kauhean nopeasti, koska tulee takaisin sitä mukaan, kun sä hakkaat vihollista. Tämä on ihan hyvä pieniin boss-oloihin ja ehkä isompiikin. Joku oli sanonut, että nyt voittaa ton, mikä se oli, Chaos Warrior vai minkä voittaa nyt tämän klassin ansiosta. Healing tällä nyt ei mikään maailman suuri mun mielestäni. Mutta ennen bossuolla, niin katsotaan mitä skillit tekevät siis. Tämä, ensimmäinen skilli. Tämä tekee vähän damagea, noin 75%, ja tämä vähentää vihollisen osumatarkkuutta ja laskee heistiä. Ja ne kestää 8 sekuntia molemmat. Ja stakkaa 3 asti, eli 3 kertaa blablabla. Te näette design notesista tai classin breakdownista ne kaikki skillit, niistä mä en kerro sen enempää. Eli ihan tuonne perusskilli. Ja sitten toinen tekee 140% damagea,
toistaiseksi ainakin, kahteen lähimpään viholliseen. Ja ei sen kummempaa siitä sitten. Ja kolmas on Healing, joka tämän mukaan antaa minulle healthia ja kahdelle muulle targetille, joka alun perin piti olla kolme targettia, niin antaa kuitenkin nyt kahdelle healthia minun lisäkseni. Ainakin pitäisi antaa. Ja sitten minulle itselleni tai sille, kenelle sä annoit sen ensimmäisen healthin pääasiassa, niin sä antaa sille 12 sekunnin ajaksi ton heal over time. Ei siitäkään sen enempää oikeastaan sitten. Ja sitten passiiviset voisi tässä välissä. Passiivinen nostaa krittiä 12% ja sitten nostaa damagea 10% ja dodgea 15%. Ja rank 10 passiivinen sitten on physical damagen sä otat vähemmän damagea fyysisistä iskuista. Se vähentää 18% vähemmän damagea fyysisistä iskuista. Ja tosiaankin viimeinen kaikista open skilli tässä on tämä viimeinen ja todella hyvä. Tää on vähän niin kuin Alpha Omegan ja Juninin sekoitus, voisin oikeastaan sanoa. Osittain hyvä PvP, se ei mikään paras, mutta se sitten taas farmaamisessa ihan hyvä ja sellaista. Elikkäs, viimeinen isku siis on skilli, joka tekee varman kritin kolmeen viholliseen maksimissaan. Varman kritin, ja varmana tarkoitan sitä, että se on varmasti krit, ja sen lisäksi se osuu ihan varmasti viholliseen, tämä ei voi mennä ohi. Ja sitten tekee 10 sekunniksi viholliseen sellaisen, ettei se voi käyttää healingia. Toi healing tarkoittaa todennäköisesti healing overtimea. Se koskee healing overtimea mun mielestä, niin se ei tällä hetkellä niin ainakaan estä mitään tämmöistä normin healing käyttöä, niin kuin tässä esimerkiksi. En antaa suoraan healti. Mutta se todella hyödyllinen. Näette kohta, kun minä alan tappamaan noita yksitellen noita, siis farmaamaan tavallaan. Mutta nyt aloitetaan tällä boss-soololla. Aloitetaan tällä, sitten spämmitään näitä tarpeen mukaan healthia ja sitten taas tätä. Ainakaan voit käyttää tätä, niin käytä tätä. Se nopeennuttaa farmausta ja boss-soolo alkaa nyt. Menen tähän vähän tänne päin, että näette Tää bossi nyt ei iske kauhean useasti. Sillä nyt ei voi mitään. Otin lakisen serverin. Se tarkoittaa sitä, että mä saan. Noniin. Kyllä tää aika nopeasti pitäisi tappaa. Easy. Kyllä tää olisi ihan helppo, vaikka toi iskis koko ajan muuhun. Osu. Tämän aseen kanssa teen nyt noin 3K kritin minun mielestäni, en ole ihan varma. Noin 3K kritin. Tätä ensimmäistä skilliä välttämättä ei kauheasti kannata käyttää tässä, muuta kuin tuossa PvP:ssä sitten tarpeen mukaan. En suosittele käyttämistä. No niin, siinä tuli 3K. PvP:ssä välttämättä en tätä klassia sitten näytäkään. Ehkä. Sen näkee. Noin. Sitten kun te näette tämän farmaamisessa, niin sitten se saatatte kiinnostua vähän enemmän tästä klassista. Farmaamisessa aivan super. Minun mielestäni ainakin. Toi viimeiseksi skillin cooldown saisi olla vähän pienempi tietysti farmaamiseen, mutta. Noin, se on bossi on kuollut kohta. Siihen tuli viimeinen. Se oli siinä. Aika helppo tällä. No niin, sitten mennään tänne. Näytän tätä vähän. No niin, eli ensimmäinen farmauksessa, millä aloitetaan, on tietysti tämä, jos sä voit käyttää tätä. Muuten aloitat tällä, niin kuin minä nyt en tee. No ei, okei, minä odotan ensiksi, että tämä menee. No niin, nyt siis aloitetaan tällä. Se on tällainen, tämän näköinen. Kiva, tämä oli. Isompiakin tietysti nähty, mutta jos haluat isomman, varmasti vähän isomman, niin kannattaa sitten käyttää semmoista asetta, missä on pienempi damage-range. Mutta toisaalta sit sä et voi tehdä niin iso damage esimerkiksi 3K välttämättä.
Se kuoli siihen. Ja sitten me tehdään näihin kahteen. Siinä tuli vähän... Se on varma kritti ja se osuu varmasti. Hankkikaa ihmeessä. Noin. Sitten vielä tänne. Ja ei tää oo ketään. Ja siinä sitten. No niin, sitten näytän nopeasti PvP-setä vielä, jos mahdollista. Se on kummallisempi. Jos löytyisi joku vastustaja. Toivottavasti löytyy nopeasti. Musiikki pois. Siinä oli kaveri. Nyt mä joudun sitä vastaan tällä klassilla. Katsotaan miten käy. Aloitetaan tällä viimeisellä luonnollisesti. Ja tota, sit aloitetaan sillä lailla, että tälle ja näin. Se tunnes meikäläisen. Ja se tunnes mut taas. Mä en voi tehdä mitään. No, ärsyttää tämmöset. Hakkaa vaan. Aika. Kattokaa nyt. Mä en tee siihen taskaan pystytään mitään damagea. Se mä en voi uskoa tätä, että mä en tee siihen damagea. No mä voitin se silti. Siis mä en tee siihen äsken yhtään damagea. Mä en voi uskoa tämmösiä klasseja. Joo, tää oli vähän huono tappelu. Joo, on nyt parempikin. Mä en panostanut näin tappeluun oikeesti. Siis yhtään mitään. Tää ei ollut vitsi, mä en panostanut tähän oikeesti. Mä haluaisin näyttää teille vaan tämän PvP:ssä. Koska tästä ei saa mitään OP:ta PvP:ssä välttämättä tästä klassista. Riippuu tietysti enhancementsista tässäkin kohtaa, mutta minä ajattelin käyttää tätä enemmänkin farmaamisessa tätä klassia. Tää on tämmönen joka paikkaan sopiva melkein. Sitten on vielä tämä jäljellä, tämä Battle Games minigames, mikä tulee julkariinkin sitten, kun tää lähtee talak. Niin kuin tässä lukee. Hetkinen. Tossa. Lukekaa tämä. Eli tosiaankin, tää on tämmönen. Mä näytän miten tätä pelataan. Tää tulee siis Androidille, tää tulee Jossille. Ja tota, tää tulee webbiin kanssa käsittääkseni. Mutta mä en tiedä tarkoittaako se tätä peliä, siis tätä Adventure Quest Worldsia, vai tuleeko se oikeasti webbiin jonnekin. Tosiaankin, siis sitä pelataan tälläin. Voi näyttää. Tässä yritetään saada mahdollisimman monta tämmöstä samanlaista tällä vedettyä. Sitä tota, enemmän sulle jää näitä kierroksia, niin sitä enemmän saat pisteitä. Se kertoo siis tämän scoren tällä jääneillä kierroksilla. Mä näytän nyt nopeasti, miten tämä tehdään. Eli tällä tyyli. Noin, siitä ollaan. Näin. Sitten tota, vaikka tästä tälle. Näitä voi vähän sovitella ja vähän tehdä kaikkea tällaista ihmeellistä. Esimerkiksi tällä. Tästä vaikka näin. No, tästä nyt jää yksi pois. Harmillista sinänsä. Sitten vedetään tälleen. Sitten tota... Aika tää pois tästä. No tossa ei ole mitään järkeä loppujen lopuksi. Vedetään tälleen. Mulla on tässä suurin ennätys tällä hetkellä 312 tonnia. About-tierralla. Noin, se oli siinä. Mikäs kore tuli? Ei tullut paras. 312 tonnia on mun paras tällä hetkellä. Otetaan uudestaan. Eli otetaan tämä sama uudestaan vaikka. Katsotaan. Nyt tulee tämmönen. Siisti. Tosta. Vaikka täältä. Vaikka tästä. Joo. Tai vaikka noin. Ei mennyt kauhean hyvin nyt tämä, mutta ei se mitään. No tää ei mennyt kauhean hyvin tämä kyllä. Aika huonosti. Ja pistemääräksi tulee... Huonompi käsky. Joo, ei kiitos uudesta. Joo, eli tää video tosiaan kyllä tässä. Kiitos kun katsoitte ja tota... Tulkaa ihmeessä kokeilemaan tähän perseestä tää. Ei päästä mun pois. Tulkaa ihmeessä kokeilemaan. Se on nyt niinku... Moido. Ei näy kättä. Hehehe.